Tervetuloa Pieni pala elämää -jakson pariin. Ja nyt meillä on tämmönen ihana Bella-kissakin täällä. Me nyt kuvataan heti alkuun, jos Bella ei jaksa meidän kanssa olla. On kyllä ihmisläheinen kissa. Tässä jaksossa mulla on vieraana täällä Henna Päätalo. Mm-hmm. Kiitos kun tulit. Ja kiitos kun pyysit. Kerropa vähän itsestäsi tässä. Kuka sä oot? No minä oon Henna Päätalo ja 27-vuotias, jolla on Aspergerin syndrooma ja mahdollinen ADHD-tie tulossa. Tutkimukset on vielä kesken ja kissan kanssa tosiaan asun täällä Oulun Kaakkurissa. Kahavi hullu, tykkään laulaa ja soittaa pianoa. Joo, soittaa pianoa ja käyn 3 viikossa kuntosalilla lenkillä. Tykkään kiertää kirppareita ja käydä kahavilla ja niin edespäin. Sä oot kyllä aktiivinen tyttö. Kyllä sitä kuule kerkiä, kun on vappala, niin kaikennäköistä kerkiä tekemä. Meillä on Henna kanssa semmoinen historia, että Henna on ollut mun elämässä ihan syntymästä asti, koska Hennan edesmennyt äiti 8 sitten noin valitettavasti äiti nukkui pois, niin on ollut minun lapsuuden ystävä ja ollaan kyllä kasvettu sinun äitin kanssa ihan niin kuin paita ja peppu, se nuoruus ja lapsuusaika siinä. Ja niinpä. Iso palanen on lähtenyt itselläkin elämästä ja en edes osaa kuvitella, kuin iso palanen sinun elämästä. Eli Henna on mulle tuttu tyttö sillain ihan tästä koko elämästä, miten se nyt sanotaan. Ja miksi Henna on vieraana, niin Henna on puhunut hirveän avoimesti tuolla somessa, ja miksi ei puhuisi omasta Aspergerista, ja sitten tehnyt ihania videoitakin tuonne Instagramiin näin justiin, ja on halunnut tuoda esille sitten niinku tämmöisiä asioita, ja olit valmis heti tulemaan tähänkin haastatteluun ja kertomaan vähän sun elämästä. Ja Ihana kun pyysit, kun mä oon niinku miettinyt sitä justiin, että saisi niinku enemmän näkyvyyttä ja sitten toiseksi se, että jos mä tällä pystyn edes auttaa yhtä ihmistä, joka on samassa tilanteessa kuin minä, jolla on niinku sama syndrooma tai vastaavanlainen ja joka niinku ei tiedä esimerkiksi, että miten sen kanssa olisi, niin jos tämä niinku haastattelu ja tämä niinku kaikki auttaa edes eteenpäin, niin silloin minun tehtävä on tässä niinku täytetty. Joo, ihanasti ajattelet, koska niin kuin puhuttiin ennen kuin kamera oli päällä tuossa, että ei, niin kuin, ei voi sanoa, että kenestäkään ihmisestä minun mielestä, että normaali tai. Ja sitten se, että se Aspergerin syndroomakin niin on tuonut sulle hirveästi vahvuuksia. Joo, sitä se on kyllä tuonut, että esimerkiksi minähän olen tosi tarkka kaikissa yksityiskohdissa. Mm-hmm. Että jos miettii mun kouluhistoriaa ja työelämää, niin jos on niinku ollut jotakin niinku haasteita tai semmoisia niinku tehtäviä, jotka vaatii niinku vaikka jotakin niinku ongelmanratkaisukykyä, älyä, tämmöistä. Mm. Minun juttu aivan täysin. Mä keskityn kyllä viimeiseen asti, jos tarvii, ja mä teen loppu. Huolimatta siitä, että mulla ehkä on se mahdollinen ADHD, niin jos on asia, mikä mua kiinnostaa, niin silloin se kans kiinnostaa. Ja se kiinnostaa sitten pitkä aika. Joo. Hyvänä esimerkkinä tämä Oulun joukkoliikenne. Kaverit sanoo, että mun on niin kuin kävelevää tietosanakirjaa, multa kysytään aina ohjeita ja apua, ja mä ihan mielellään sen kyllä teenkin, että mä autan kaikkia. Joo, ihana. Sä oot kyllä niin semmonen positiivinen tyttö ja semmonen tunteellinen, ja mäkin sanoin, että mä nyt tiedän, keltä mä kysyn, kun mä tuolla perhekotin nuorten kanssa ohje tuskailen linja-autoaikatauluista, mistä mä en tajua mitään, niin mä tuun niinku kysymään sua. Mä katson tuonne kameraan, niin tuu pikkusen lähemmäs, mä olin kaikki näkee sut, kun sä oot niin suloinen. Ja sitten sulla on koulustakin tuossa puhuit, niin sä oot ylioppilas, ja mitä sä kauppat? Liiketalouden perustutkintohan on nykyään nimeltään merkonomi. Aivan mahtavaa. Sitä kautta ollut välillä kaupassa töissä, kahviloissa töissä. Onko se tuo sun koulumenestyminen ja se, niin onko se sitä, että kun sä oot niin tarkka, niin sä oot sitten ollut koulujuttuistakin tosi tarkka? Siis joo, kyllä se on, että jos miettii vaikka yläastetta, niin
Kielet oli mulle semmoinen juttu. Matematiikka, fysiikka, kemia, liikunta. Sitten kotitalous, nämä oli semmoisia niin kuin mulle helppoja. Mutta sitten kaikki lukuaineet, niin ei. Kun siinä taas tämä Aspergerin toisen haasteen, että kun mä en ymmärtänyt niitä tiivistelmiä, mä en osannut kirjoittaa niin kuin esseitä jostakin niin kuin tommosista aiheista, mitkä mua ei kiinnostanut oikeastaan niin kuin yhtään. Jännä, kun puhuttiin tuossa, että sä haaveilet kirjan kirjoittamisesta, oot siitä sanonut mulle aikaisemminkin, ja mähän vaan niin kuin sua ehdottomasti lyö eteenpäin, että jos tuntuu yhtään, niin tuo, että sä niin kuin tavallaan semmoisesta, se Aspergeri tulee sulla siinä esille, että semmoinen niin kuin outo aihe sulle, niin sä et siitä pysty kirjoittamaan esseitä, mutta sitten sä oot aivan loistava kirjoittaa sitten niin kuin omasta elämästä ja omista tapahtumista. Kyllä, ja sitten niin kuin luovaa kirjoittamista, niin siis mä oon aina ollut siinä hyvää. Mä sain joskus koulun aikana palakintoja, kun mä kirjoittelin tarinoita, ja mehän kirjoitettiin kirjoja silloin, olisiko ollut 6. luokalla. Niin. Siis kaikki kehuu aivan älyttömästi. Sitten meillä oli jotain runonkirjoituskilpailuja, niin. Mä muistaakseni voitin siitä yhden kirjan, joka on mulla edelleenkin tallessa vielä. Ja sitten ootappa. Ja nyt niin kun näitä somepäivityksiä miettii, niin hirveän moni on kehunut niitä mun kirjoitustaitoja, että vaikka niin kun on tosi pitkiä tekstejä, joita kaikki ei jaksa lukia, niin kummasti niin kun minun tekstejä on kyllä luettu senkin eest. Joo, ja ne on ollut hirveän avoimia, ja sitten se, että miten sä kirjoitat, niin sä kirjoitat tosi sillain, että se lukija pääsee jotenkin siihen sun fiilikseen ja tunnelmaan, että oot kyllä oikeasti taitava. Ja tuosta mun pitää sanoa, että sä et ole pystynyt kirjoittamaan esseitä jostakin niin kuin tietystä aiheesta tai näin, niin mä sanon, että pärjäät paljon paremmin elämässä, kun kirjoitat niistä luovista asioista. Meitäkin tarvitaan, meitä luovia ihmisiä. Kyllä. Eli se, että toiset taas pystyy kirjoittamaan jostakin vieraasta aiheesta hyvinkin pitkiä ja kirjoituksia ja esseitä. Mutta sitten jos lähdetään kirjoittamaan omasta elämästä tai luovasta, niin se ei sitten onnistukaan. Tuo on kyllä tosi hieno. Ja sitten nuo sun harrastukset. Sulla on piano, soitto, laulu, valokuvaaminen, kuntosali. Niin siellä on hirveän paljon tämmöisiä. Ja kirjoittaminenkin Henna voisi ottaa siihen, koska sä kirjoitat nyt niin avoimesti. Ja sitten se, että tosi luovaa. Että sä oot semmoinen luova tyttö. Siis että valokuvaaminen ja laulaminen ja kaikki on semmoista itsensä tavallaan, niin kuin, missä voi itseä purkaa. Siis kyllä. Siis miettii näitä niin kuin jotakin ihmisen niin kuin muita harrastuksia, mitkä ei välttämättä ole niin luovia, niin mä en ole niissä yhtään hyvä, enkä mä tykkään niistä yhtään. Että justiin musiikki ja liikunta ja sitten valokuvaus ja nämä, niin ne on mulla niin kuin ollut henkireikä aina. Aivan. Niiden avulla selvinnyt tästä elämästä niin kuin tähän päivään asti. Ihan samaa, mitä on tullut. Niin kunhan on ollut musiikkia ja liikuntaa ja valokuvaamista ja kirjoittamista, niin se siitä. Just tuo, mistä mä aina puhun ja rakastan puhua, että tehkää niitä asioita, mitä rakastatte. Koska säkin sanot ihan selvästi, että sä et ois selvinnyt elämästä, jos sä et ois tehnyt näitä asioita. Niin en. Monet ei sitten uskalla kirjoittaa tai uskalla laulaa tai uskalla tehdä niitä asioita, niin olisi yhtä rohkeita kuin sinä ja tekis, koska susta näkee ja huokuu niin päällepäin se semmoinen, että kuin sä rakastat niitä asioita jopa näin puhuessa. Kyllä. Ja sulla on tulossa vielä keikkakin, hääkeikka laula. Sä laulat siis siellä. Kyllä, mä laulan siellä. Tää on noin ollut ensi kesänä. Joo, nyt tää heinäkuussa mun yksi ystäväpariskunta menee naimisiin ja he itse oli niinku ihan pyytänyt, että mä laulasin siellä. Ja mä olin niinku ihan mielissä, että totta kai, että kun se asia merkittää heille paljon ja sitten kun itse tietää, että osaa laulaa ja nykyään niinku uskaltaakin esiintyä vähän isommankin ihmisjoukon eessä, mitä ei joskus uskaltanut, niin miksi ei? Ei, siis aivan uskomatonta. Sun äitillä oli kans kaunis lauluääni ja mä olin aivan varma silloin, että siitä tulee laulaja. Ja niinpä. Se oli ollaankin tänään tässä muisteltu tosi paljon kaikkia kivoja muistoja siitä. Niinpä. Mut hienoa, että sä uskallat tehdä. Ja mä luulen, että se sun äiti on yksi tyyppi, joka sua on puskenut tekemään. Kyllä, niin kuin äiti ja iskä on isommat niin kuin ihmiset, jotka on mulle niin kuin aina sanonut, että tee sitä, mitä sä haluat, mistä sä tykkäät. Ja mä nyt sitten niin kuin yritän tässä välittää viestiä eteenpäin niin kuin sitten muille ihmisille, että oikeasti olokaa omia ittejä, tehkää sitä, mitä te oikeasti rakastatte ja haluatte, ja älkääkä antako niin kuin muiden ihmisten mielipiteiden tai
niin kuin tämä sosiaalisen paine niin kuin vaikuttaa siihen. Kun ei tässä maailmassa olisi mitään järkeä, jos me kaikki tehtäisiin samoja asioita tai oltaisiin normaaleja, kun ei olla. Tiedätkö, Henna, mä ihan herkistyn, kun mä katson sohvalla, alkaa itkettää, koska siis aivan uskomaton, miten sä puhut ja kerrot asioista. Ja mä oon niin ylpeä susta, että niin kuin, siis tuo, ja minkälainen ajatus maailma. Tiedätkö, Hennoja, kun olisi maailmassa enemmän, niin olisi kaikki paljon paremmin. Ihan niin oikeasti. Ja mä luulen, että tämä saa paljon varmaan mun niinku tausta ja kaikki, mitä mulla niinku on ja kaikki, mitä mä nyt niinku olen, niin mulla vaikuttaa hirveästi, että just niinku tämä Asperger ja ADHD ja mitkä mä ennen olen niinku nähnyt semmoisina haasteina ja tämmöisinä. Mutta nyt kun mä oppin niinku tunteen nämä diagnoosit kunnolla, mä tutustuin näihin niinku sekä suomenkielisen että englanninkielisen niinku aineiston pohjalta, niin tässä on niin, niin paljon kaikki, että en ihmettelisi vaikka niin Asperger ja ADHD-ihmisiä olisi vielä enemmän kuin mitä me tiedetään. Kyllä niitä mahtaa olla. Kyllä, ja uskon. Varsinkin silloin, kun mä oon itse ollut äitis kanssa silloin, kun oltiin siellä alakouluilla ja miten niitä sanotaan ja yläkoulussa, niin ei niitä ole diagnosoitu ja siksi mäkin olen päässyt seulojen läpi, että kyllä mäkin olen niin ADHD ollut aina kuin olla ja voi aikuisena sai siihen sinetenkin ihan halusin itse sen. Mm-hmm. Että kävin tutkimukset ja kyllähän sillä vahvasti se löytyi. Ja en mä olisi niin paljon asioita tehnyt minäkään elämässä, jos mulla ei sitä olisi spontaanisti ollut oma itsensä ja mennyt vaan eteenpäin. Niinpä, mutta periaatteessa sä oot siltikin ollut spontaanisti oma itsensä ja mennyt eteenpäin siitäkin huolimatta, vaikka sulla ei ole sitä virallista diagnoosia siihen aikaan ollut, niin siis se kertoo niin kuin paljon justiin ihmisestä ylipäätään se, että kun pystyy silti olemaan oma itsensä. Vaikka tietääkin, niin, että olisi niin kuin jotain haastetta tai jotain, mutta silti niin kuin vaan menee ja porskuttaa. Niin eihän minäkään tiennyt, että mulla on ADHDkin vielä tämä Aspergerin lisäksi. Enkä mä aikanaan tiennyt, että ne niin kuin rinnakkaisesti linkittyy yhteen. Mutta silti. Eikö tämä tulisi niin kuin sulta ja multa yhdestä suusta, että mä oon, mikä on ja muuksi en muu. Joo, justiin tarvitse. Hei, kerropa sillä lailla, että miten Aspergeri näkyy sun elämässä? Miten, mitä se tuo siihen? No esimerkiksi rutiineja. Ne on niin kuin äärettömän tärkeitä niin kuin ihmisille, joita on. Tietyt asiat teet tietyllä tavalla aina. Ja tietyssä järjestyksessä ja esimerkiksi tämä on noin hyvä esimerkki on se, että kun mä herään aamulla, niin ensimmäinen asia, mitä mä teen, kahvinkeitin päälle. Ilman sitä, niin ei mitään ei onnistu tehdä. Ja sitten Niin, että se on niin voimakkaasti, että sä meet, ei mennä edes pissalle, vaikka pissaat taas, vaan saa kahvinkeitin päälle. Kahvinkeitin pitää saada ensin. Joo. Ja sitten sitten mulla on silleen, että täällä kotona, muutenkin, niin jos nyt vaikka miettii tätä mun järjestystä täällä, jos mitä nyt ikinä näkyykään tuosta kamerastakin, niin kaikki pitää olla niin kuin millin tarkkaan oikeassa kohdassa. Jos ei ne ja ole, sun niin, määrittelemässä kyllä, paikassa. Kyllä, tänne ei kukkaa saa tulla tää noin. Niin kuin mun kotiin tekemään mitään isompaa. Esimerkiksi mä tosi harvaa ihmisiä annan täällä niin kuin siivotakaan. Ainoa, joka sai siivota mun kotona, oli äiti. Joo. Koska äiti tiesi tasan tarkkaan, miten mä mun tavarat täällä haluan pitää ja mitä täällä pitää tehdä. Joo. Mä oon jopa mun poikakaverinkin joutunut vähän silleen niin kuin opettaa siihen, että. Niin, sulla on Henna poikakaverinkin. Sanoitko sä, että 3 vuotta oot ollut? No joo. Ja se oli ollut niin ihana se alku, että sä et ollut sanonut, että sulla on Aspergeri, eikä sitä tarvikaan sanonut, mutta se oli se poika sanonut, että hän niin alkoi miettiä ja oli lukenutkin siitä. Joo, se ja oli. Musta se oli jotenkin niin ihan. Netistä vissiin tietoa. Meillä tuli se kerran siinä alakutaipanella puheeksi sitten. Se on välittänyt susta, koska se on niin kuin. No sanoppa muuta. Jaa, niin kuin, no jotenkin niin kuin. Se on niin kuin silleen hyvä justiin. Että kun et on kiinnostunut toisesta ja omien olettamusten mukaan lähtee niin kuin tutkimaan. Ja musta niinpä, se on jotenkin semmoinen helvettävä juttu. Se on aika niin kuin sepöä. Ja sitten kun mä oon nytten kertonut sille, että on noin silloin, kun mä tätä ADHDta alkoi eppäilen, niin se on kans kannustanut niin kuin tässä, että. Jos se on mahtava. Niin, se on. Ja se, että poikakavereitahan sä löyvät ihan pilipimpimmeen, mutta se, että on sun kohdalle oikeasti tuommoinen siis ihana ihminen. Että niin, sanoo, että sielunkumppani periaatteessa. Kyllä. Että on mulla aikaisemminkin suhteita ollut, mutta niin kuin semmoinen sielunkumppani on tainnut nyt löytyä. Joo. Ja se ymmärtää sen, että mä tarvin paljon omaa tilaa.
että paljon niin kuin Aspergeri vaikuttaa siinäkin, että mä väsyn äärettömän nopeasti. Mulla on hirveästi niin kuin esimerkiksi näitä ääniyliherkkyyksiä, että kun on julkisella paikalla tai sosiaalisessa kanssakäymisessä, niin se pallautuminen vie aikaa. Niin, ja se tekee semmoisen väsymyksen. Se tekee, koska aivot prosessoi niin paljon tietoa yhdellä kertaa, ja sitten osaltaan ADHD linkittyy siinäkin, että kun mulla myös koko ajan on päässä sitä ajatusta sekaamelskaa. Mm. Ja sitten kun sä koetat samalla siinä keskittyä kuuntelemaan muita ihmisiä ja koetat pysyä keskustelussa mukana ja koetat itse tuottaa ymmärrettävää keskustelua välillä, sekään ei multa aina onnistu. Niin. Kieltä se onnistuu. No ei kyllä. Mutta, ei kieltä. Kyllä musta tuntuu, että ihmisillä, joilla ei näitä niin kuin, ole näitä neuropsykiatrisia häiriöitä, niin tuntuu, että niillä se onnistuu paljon paremmin. Vaikka mistä sitä tietää, mutta itse vaan niin ajattelee, että mulla kyllä ei. Niin kuin. Joo, ja sitten se, että meillä kaikilla ihmisillähän on semmoisia, eihän kukaan ihminen pysty aina suoriutumaan täydellisesti. Että eikö mä näen tuo sunkin Aspergeri ja ADHD ja nämä niin vahvuutena. Että niin minäkin näen. Että onko sulla muita aistiyliherkkyyksiä sitten? Äänet on, mutta äänet kosketus. No, kosketus on siinä määrin, että jos tuntemattomat niin kuin tulee tyyliin vaikka taputtaa olkapäälle tai johonkin, niin mä oon heti, että ei. Että en nyt sanoisi, että se niinkään käy kipiä, mutta se on heti silleen, niin kuin, että epämiellyttävä tunne. Tulee semmoinen heti semmoinen epämiellyttävä olo ja semmoinen, että ei. Joo. Ja sitten mulla on noin tunnekeskus silleen aika herkkä, että mä, niin kuin, mä reagoin vahvasti asioihin. Vaikka sitä ei aina näe päälle päin, mutta niin kuin sisällä itsellä menee semmoinen sekaamelska ja semmoinen, että mä joudun aina niin kuin hirveän kauan prosessoimaan omia tunteita ja omia niin kuin ajatuksia. Ja kyllä sä puhut hienosti, kun ajattelee 27-vuotiaaksi nuoreksi naiseksi, niin tiedätkö, miten sä itse ohjaat ihan oikeasti itseäsi ja tiedät noita sun tunnejuttuja ja sanot, että päässä on sekaamelska, niin sä tiedostat kaikki. Sä tiedostat, kun sulla on väsyminen ja sä tarvit omaa tilaa. Että aivan niin kuin uskomatonta semmoista itseohjautuvuutta sulla kyllä on. Elämä on opettanut aika hyvin, että mullahan on esimerkiksi burnoutti takana, koska mä kävin oppisopimuskoulutusta silloin muutamaa vuotta aikaisemmin. No sehän jäi kesken totta kai sen takia, koska mä totesin, että opiskelu ja työelämä yhtä aikaa niin ei sovi. Sehän on kyllä raskasta varmasti niin kuin kenelle tahansa. Kyllä. Mutta itse huomasin vaan, että liikaa on liikaa ja minun niin kuin päälle se ei vaan niin kuin sopinut. Niin siitä sitten, kun meni semmoisella automaattiohjauksella, niin sitä sitten tajusi niin kuin sen jälkeen, kun väsyy, että joo, että ei tule mitään. Että sen jälkeen mä oon oppinut tunnistaa niin kuin paljon paremmin sen. Eli se oli sulle oppi. Se oli sieltä kuopan kautta kans niin kuin oppi. Joo, se oli kuopan kautta oppi, että pitää niin kuin vettää ne rajat. Ja kuunnella omaa ittiä ja jaksamista. Ja tänä päivänä on hirveän paljon on niin kuin tommosia väsymisiä ja burnoutteja ja loppuunpalaamisia ja niin kuin tämmöistä, että meidän elämä on niin hektistä. Mm. Siinä mäkin olen opetellut, että mä oon löytänyt aika paljon kans, sanotaanko nyt korona-aikana itseäni, että mä oon niin kuin joutunutkin pysähtyä ja nyt mä oon alkanut niitä rajoja asettaa, että mulla on sitä aikaa olla siellä kotona. Kyllä. Ja levähtää ja mä niin kuin pystyn peilaamaan sillä lailla sinuun, että mulla on myös se, että jos on hirveä hälinä ja oot töissä ja niin kuin näin, niin mä tarvin sen palautumisen ja sen oman rauhan, mitä mä en ennen tajunnut, niin sitä meni vähän niin kuin yliaktiivisena koko ajan eteenpäin. Kyllä. Että ihminen tarvii sitä palautumista. Tuli tuosta koronasta justiin mieleen, että se on niin kuin yksi tosi hyvä esimerkki tässä, että mikä on opettanut niin kuin monenkinlaiseen asiaan, että kun mulla on esimerkiksi myös muutosten sietäminen on äärettömän vaikeet. Mä menin aivan sekaisin, kun korona tuli. Niin, että sulla pitää olla niin kuin näin, tietää mitä tapahtuu ja kyllä, mitä sä teet. Ja sitten kun tullaankin ja lyödään kaikki kiinni, joo, kai niin sulla oli aivan pakka järkyttävää, koska mulle oli kuitenkin tapana se niin kuin varmasti monellekin ihmiselle, että liikkuu ja käy niin kuin justiin, minä käyn kahvilossa kirppareilla ja kaikissa ja salilla. Ja sitten kun kaikki meni kiinni, niin mulla oli aivan niin kuin sekaisin. Mä luulen, että ja varsinkin kun etäopetukseen mentiin tässä koulussa ja sitten töissä, niin mä väsyin aivan loppuun ja mä olin aivan niin kuin sekaisin. Mä en tiennyt yhtään, että mitä mä teen ja miten mä teen ja miksi mä teen. Ja mulla sekoisi arkikin aivan täysin ja kaikki rutiinitkin meni ihan palasiksi. Että sä tarvit semmosia rutiineja ja arjen pitää olla semmoista strukturoitua. Ja joo, mielellään pitää olla, että kun ei siitä tule muuten yhtään mitään. Mutta sitten toisaalta ADHDn puolesta, niin sitten on kiva välillä, että on semmoisia niin kuin
vaihtelevia mielenkiinnon kohteita joissakin asioissa. Että ja uskaltaa kokeilla niin, ja uusia mennä ja tehdä ja haastaa ittiä. Ja niin. Tuo korona-aika on varmasti ollut niinku kaikille semmoinen niinku tosi iso pysäytys ja semmoinen niinku stressi. Että sitten tietenkin, kun sulla on niin ne rutiinit ja semmoiset ollut siinä, niin se on ollut vielä isompi semmoinen. Mutta hienosti sä kyllä, Henna, oikeasti mä oon niin häkeltynyt, niin puhut tästäkin niin koronasta ja miten sä oot kokenut ja niin tämän, että sulla on kyllä paljon annettavaa oikeasti niin muillekin Asperger-nuorille ja vaikka aikuisillekin ja niin näin. Että tuota, ja niin puhuttiin siinä, että vaikka tässä ohjelmassa nyt niin nousee esille, että Asperger ja mitä siihen kuuluu ja niin näin, niin mun mielestä me ollaan kaikki ihmiset sitten samalla viivalla, että meillä on joillakin vaan semmoisia erityisyyksiä, jotka antaa vielä semmoista tiekko positiivista lisää siihen elämään. Niin ja on. Ja mä itse koen, että en sä ois niin kuin sä, en mä ois mä, jos ei ois mitä on. Niinpä, ja sitten mä koen itse se, että vaikka onkin diagnoosi, niin se ei määritä mua ihmisenä siitäkään, koska mun persoona ja luonne pysyy samana. Ja sitten vaikka ADHD-diagnoosikin tulisi, niin, ei sit, niin kuin, en mä muutu siitä yhtäkkiä jonkinlaiseksi. Vaan se on enemmän ehkä justiin sellainen, että se tuonne, jos ajattelee vaikka tulevaisuuden opiskeluja tai työelämään, niin sinne niin kuin semmoinen hyvä apu. Tai mä muuten, niin kuin, muutenhan se ei niin kuin mä oon samalla niin kuin aina ennenkin ja mä tuun olemaan. Se on just se, ja sitten niin kuin ADHDkin, niin mä mietin itse sitä, kun mun aikuisena se itse halusin, että se tuota, tutkitaan, niin siinä on se, että on mahdollisuus sitten siihen lääkitykseen, niin kuin esimerkiksi mulla on lääkitys, niin mä oon saanut oikeasti vuorokauteen lisää tunteja, mä keskityn kouluun, mä pystyn tekemään semmosia asioita töissä, mitä mä en ennen niin kuin pystynyt tekemään, tai pystyin tekemään, mutta mä en edes illalla muistanut, että mä olin sitä tehnyt. Kyllä. Ja jokainen tietää, että jos se kansakoulu käy väärinpäin, niin mitä siitä tulee, mutta siis sillain, että en mäkään, mulla ei ollut kertaakaan se, että se olisi mulle negatiivinen asia, ja mä oon itse niitä ADHD-ihmisiä, niin kuin säkin oot, semmoinen positiivinen tapaus, että kaikillahan ei mene näin hyvin, että sitten tulee niitä negatiivisia juttuja ja niinpä, syrjäytymistä, alkoholismia ja kaikkia sillä, että mäkin koulussa, mä muistan, niin opettajat aina tykkäsi ja rakasti, mä sanoin, että sä oot ihana, sulonen ja iloinen aina ja näin, mutta voitko olla vähänkaan hiljaa, voitko vähänkaan keskittyä. Mä en ollut koskaan sillä lailla ilkeä enkä semmoinen, ja mä näen sussa hirveän paljon sitä samaa, että sä oot semmoinen tosi positiivinen ihminen. Ja joo, nykypäivänä varsinkin, että ei sitä niin kuin vielä vuosia sitten olisi uskonut, että se kääntyy näin päin, että silloin sitä itse näki vielä nämä asiat negatiivisena, kun ei tuntenut vielä omaa diagnoosia tarpeeksi hyvin, mutta kun miettii itsekin kouluaikoja taaksepäin, niin kyllä mustakin niin kuin opettajat tykkäsivät tosi paljon, ja varsinkin niin kuin mun kirjoittamista ja musiikin taitoja, liikunnan juttuja ja kieliä, niin kehuttiin kovasti silloin, että oli sitä luovuutta. Joo, ja mä ajattelen, Henna, sitä, että niin kuin sekin, että me ollaan hirveän kriittisiä silloin murrosiässä ja nuorempana itsestä, niin se, että jos sulla on ollut se Aspergeri siellä, niin sä oot miettinyt sitä ja mä oon erilainen ja käynyt tämmöisiä negatiivisiakin ajatuksia, niin se toinen nuori on käynyt sitten, sillä ei ole ollut Aspergerin diagnoosia, mutta se on käynyt muita asioita, että mä oon tämmöinen ja mä en kelepa. Eli ainahan meillä on nuoruudessa ja niinpä, silloin murrosiässä niin jotakin, mitä me käydään niin läpi, että sinällään niin just se, että sekin kuuluu siihen ja kasvuun. Ja niinhän se kuuluu. Se ja sä oot kääntänyt niin voimavaraksi ja miksi et kääntäisi? Niin kuin tiedät, että mullahan se on niin itsestään selvää, että ihmiset on samalla viivalla ja niin kuin näin. No niin, kyllä. Siksi on ihana, että mä saan kuulla sua ja katsojat saa kuulla sua just siinä, että sä oot vaan niin uskomaton paketti. Sun valokuvatkin, kun sä laitat, niin sulla on paljon semmoisia postauksia ollut nyt, että sä tuot esille sitä yhdessä kuvassa, tuossa mulla oli kaikki päin peetä ja tuossa mä olin masentunut ja tuossa ja tässä on minä nytten hyvinvoivana. Niin se on ihan uskomatonta, kun sitä sun somea katsoo, että miten tuo tyttö antaa niin kuin muille, että on huonoja juttuja, on huonoja aikoja.
mutta sitten sulla on aina se positiivinen siellä, että nyt mä oon kuitenkin näin ja näin. Niinpä. Se... Mä haluan, että paljon siihen vaikuttaa myös tämä niin kuin 3 vuotta kestänyt psykoterapia, missä mä niin kuin löysin vielä uusia työkaluja niin kuin näiden kaikkien omien asioiden käsittelyyn. Ja miten, niin kuin, miten musta on aina varmaan ollutkin se voimavara ja vahvuus justiin se, että kun kaikista on yrittänyt löytää sitä positiivista siitäkin huolimatta, että on ollut vaikeaa. Niin se on 3 vuotta nyt käynyt. Joo, se loppuu aika vastikään, koska 3 vuotta on yleensä se raja. Joo. Mutta tota, se sitten niin kuin paljon avasi vielä silmiä ja niin kuin auttoi niin kuin hahmottaa tätä ajattelumaailmaa vielä paremmin. Ja... Voi että mä nautin tuosta. Siis sähän siinäkin ihana esimerkki kaikille ihmisille, että jos on tarvetta terapiaa, niin menkää. Koska nyt mä tajun, miksi sä puhut niin järkevästi, että kun oot saanut niitä asioita peilata ja oot saanut ammattilaisen kanssa turvallisesti käydä niitä läpi, kyllä, niin ihan huikea kasvumatka on varmasti ollut se 3 vuotta. On ollut. Ei helppo aina, mutta siis todella. Niinpä, ja kun miettii sitä, että mun terapia niin kun historia on jo sieltä asti, kun mulla on 12, niin ei se ole aina ihan itsestäänselvää se avun pyytäminen ollut, ja se ei varmasti kaikille ole, eikä se helppoa ole, mutta sitä suuremmalla syyllä mä haluan niin kuin tuoda kaikille niin kuin julkiseen, että ei se ole häpiä pyytää apua. Ei tosiaan. Että silloin, jos tämä oikeasti tarvii, niin kannattaa vaan niin kuin rohkeasti mennä pyytää sitä apua. Oli se sitten mielenterveyspalvelusta, sosiaalipalvelusta tai vaikka lähipiiristäkin. Ja sulla on niin mahtava verkosto ollut aina ympärillä ja on, ja nyt sitten tuota... Kova kokemus tuokin äitin poismeno tuossa, että oot kokenut isoja asioita elämässä ja mä tiedän sun elämän aika lailla läpi, niin todella isoja juttuja on ollut, niin miten sä niistä menet eteenpäin ja iso merkitys on sillä verkostolla, että sä saat olla oma itses mummulle ja kummitätille ja, tätille ja velipojille ja iskelle. Aivan uskomaton, mikä verkosto sulla on ympärillä. Et sillä on myös iso merkitys ja ne ihmiset on tosi mahtavasti niin kuin sun kanssa elämässä ja sulle on, tosi tärkeitä. On ilman muuta, että kyllä mä sanon, että jos olisi yksin joutunut kaikki Klaraa läpi, niin sitä ei välttämättä istuisi tässäkään nyt. Että niin kuin... No jotenkin harmittaa se, että kun jotkut ihmiset jää yksin, niin mä niin, niin mielellään haluaisin niin esimerkiksi justi auttaa näitä, joilla on vaikka tämän diagnoosin kanssa vaikeaa tai, tai muuten vaan kaipaa niin juttukaveria. Että kun mä, ja sä oot tuolla niin somessakin ottanut ihan selvästi semmoisen roolin nyt, että sä puhut avoimesti tästä, niin se on oikeasti Henna hienoa. Se on niin hienoa ja niitähän on nyt sitten... enemmän alettukin tuomaan, että ihmiset on tuonut esille kaikkia omia juttuja, niin musta se on vaan hyvä asia. Ja sitten tuo, että mikä sulla on siinä se motiivi, että sä haluat muita auttaa ja niin kuin näin, niin tiedätkö Henna, kun mä sua kuuntelen, niin sun pitäisi pettää semmoinen vertaistukiryhmä joka ikiselle ihmiselle, joka saa niin, varsinkin niin kuin nuorempana diagnoosia, niin kuin se, että elämä on kuitenkin tässä. Ja... elämä on tässä ja... niin, ja... koska se on! Niin se on. Se ei muuta se diagnoosi meitä, ei, eikä huononna, eikä ei vastaan, se antaa supervoimia. Mä sain vaan hyvän mielikuvan tosta, että jos mä vettäisin vertaistukiryhmää kaikille, joilla tämä on, niin varmaan loppuisi niin loppuis vertaistukiryhmät ja ajat ja kaikki kesken, kun olisi niin paljon ihmisiä, jotka sitä tarvisi. Mutta se on ihan totta, ja sitten liikaa mietitään monesti yksin, ja kyllä, sitten tämä on niinku hienoa, että nyt ne katsoo, että nyt se kertoo tuolla, ja voi samaistua, ja tie, kun saa rohkeutta, ja sulla on Facebookissa, millä nimellä? Sä oot ihan omalla nimellä, Henna Päätalo. Kyllä, ja Instagramissa mä oon sitten nimellä Henna Paa, ja TikTokissa mä oon nimellä Hentsu94, että... sieltä vaan kuule etsimään, jos haluaa. Ja viestiä saa laittaa. Henna on semmoinen avoin. Saa laittaa, että... mä autan mielellä. Ja sitten toisekseen siihenpä liittyy osalta sitten nämä mun osaa tulevaisuuden suunnitelmistakin. Että puhuttiin just sun kanssa ennen kuvaamista näistä niin kuin kokemusasiantuntijuudesta, vertaistukiohjauksesta ja varsinkin kirjan kirjoittamisesta. Niin kyllä kuule on kuule suunnitelmissa tässä... lähitulevaisuudessa kuule yrittää näitä kaikkia alkaa tekemään. Tietenkin pieni pala kerrallaan, että mullakaan ei... Tämä on pieni pala elämää. Niin mullekaan... ihan, mä nimittäin just oli sellaista, mä tuen sua joka ikisessä askeleessa. Ja sitten se, että kun sen näki, että se palo on sulla siihen vertaistukiin ja kaikkien kokemusasiantuntijuuteen, niin siis
Ja jos semmoinen vetäjä on ja semmoinen ihminen haluaa niin kuin sinä, niin voi että kyllä. Ihmiset saa paljon. Ja mietin, mä en edes muistanut, että tämä sun ohjelman nimi oli Pieni pala Hannaa. Että mulla vaan tuli niin kuin ihan omalta intuitiolta tuo, että pieni pala kerrallaan. Että kyllä, niin kuin, kyllä mä sanon, että kyllä niin kuin intuitiollakin ja näillä on iso merkitys. On kyllä. Voi että Henna, kiitos ihan älyttömästi, että sä tulit tähän haastatteluun ja... Sitten mä uskon, että mä otetaan uudelleenkin sua tähän vieraaksi, että tuut kertomaan sitten, että miten sulla on mennyt. Ja sitten ootko kenties päässyt alakuun siinä kirjan kirjoittamisessa ja ilman näissä muuta. Tulevaisuuden suunnitelmissa. Että ihan älyttömästi Henna, kiitoksia. Voi että, kun mä voisin monistaa sut tänne maailmaan. Kiitos vaan itsellesi, kun pyysit, että kyllä mulla juttua ja asiaa riittää vaikka mihin pisteeseen asti, että... Seuraavalla kerralla sitten erilaisia näkökulmia ja uusia juttuja kerrottavana. Se on sovittu sitten, se kun on sovittu. Innokas. Mä toivon, ja varmasti mun toive toteutuu nyt katsojat teille, että ihan varmasti herätti ajatuksia ja siinä, että uskaltakaa olla omia itseään. Tehkää, menkää, älkää välittäkö negatiivisuudesta ja mistään semmoisesta... mistä ei tarvitse välittää, että elämä on nyt ja elämä sitä pitää elää. Elämä on nyt ja tässä. Ja tosiaan minua saa alkaa sitten seuraa somessa ja saa tulla laittaa viestiä ja kysyä ihan mitä haluaa. Että sitä varten minä olen täällä. Että jos vaan haluaa vertaistukia diagnoosin tai minkä tahansa asian kanssa, niin kysymään vaan. Ihana kyllä olet. Aivan uskomaton tyttö. Kiitoksia ja sanotaanko me nyt heippa noille katsojille. Joo. Moi moi!